sopii hyvin. Vielä kiekon siitä vieraille. Mustonen jälleen Topi Niemelä ja maali menee. Maali ja liiga uran toinen maali. Heittelee pyörällälle, kuuden maalin mies kääntää taustalle ja Topi Niemelä laukaus ja siitä irtokiekko sisään. Niemelä, Mäenalanen, ja siitä lähtee hyökkäykseen mukaan Mustonen, taustaa Niemelä, 2-1! 10 tehopistettä Niemelällä täyteen, ja Kärpät ylivoimaa vielä 55 sekuntia jäljellä. Niemelä viivassa, Räty tulee, laukoo, ja etukulmassa on tilaa! Ja Manuelssonin kautta on Borkille kiekko. Sitten maalin edustalle, ja Topi Niemelä! Vie Kärpät 2-1 johtoon! Nyt se tulee 1.34 pelattu. Upea esityö, Jordan. Joo, ja tästä taas nyt. Niemelä kantailee, leikkii tällä hetkellä kiekonan kanssa. Edelleen Niemelä, sitten ne viivaan. Akkuratty, sitten Akkuratty! Laittaa nallina palamaana! Ylivoimat ovat tällä hetkellä Kärpät 1-6, Kalpa 2-5. Topi Niemelä virittää! Ja Topi Niemelän ruoska! Se heilahtaa! Ja tämä jatkuva ylivoima, se loppujen lopuksi tuottaa tulosta. Juha Jatkola on yllätetty 4. kertaa. Topi Niemelä painaa tässä vaiheessa kauden 4. maalinsa. Siitä, että peli toimii, Niemelä on yksi heistä, veto lähtee ja sinne painuu. Tämä on juuri tämä Jypin ongelma. Eli ensin armotonta painetta ensimmäiset 8,5 minuuttia. Sitten tulee Topi Niemelä esiin ja tykittää yläpeltiin. Jälleen tästä jauhamaan. Sitten vähän vaikea siirto, mutta Niemelä käden silmän koordinaatio on melkoinen. Burk. Niemelä. Mäenalainen ja aivan maaginen namuttelu. Se ei sen enempää tarvitse, kun kiekko liikkuu nopeasti tuon nelikon lävitse. Ja se on todella upea maali. Kahteen eri peliin hän on pystynyt tekemään nuo tehot ja tosiaan uran 5. peli on menossa. Topi Rönnillä kääntömaali, tee Topi Niemelä paikka ja tekee maalin. Ottaa tommosen irtokiekon hyppäämällä tuolta. Tamaa rauhallisesti alaspäin Topi Niemelälle ja Niemelä tälli lähtee yläkulmaan. Aivan tuosta. Emanuelsson keskustaan hakee Borkia, sitten lähtee Niemelänä kutiin ja on kyllä terävä. Uudestaan rätyy kulmauksessa kiekkoon, saa pelattua viivalle, Topi Niemelä ampuu ja kiekko reppuun ja Kärpät johtoasemaan 1-0. Anna tuonne Topi Niemelälle ja näin tekee Aku Räty, laatosyöttö ja sitten kutiin. Horjuttamaan nuorukaista, mutta nuorukainen oli toista mieltä ja nyt tulee Topi Niemelä. Niemelä, laukaus muuttaa suunnan, missä kiekko on siellä ja on maalissa, joka siinä on ohjaamassa. Näin lähtee Niemelän kuti ja katsokaa miten se lipuu sinne Malikin selän taakse.